Moi. Noniin. Joo. Alright. No, tää menee varmaan tästä ihan helposti. Menee varmaan ihan helposti tästä. Tuossa on toi liikenne, tää rivissä, niin mä katson, että näet sen kiven siinä etuoikealla ikkulla. Joo. Joo, tää takaa ei oo mitään hätää muodostaa mennä. Jes, oikein puolen. Mä katsin tonne. Mä kävelen vielä. Joo, täällä on se kortti sit vielä. Joo, siellä on muutakin. Ajetaan tuosta portista ulos, niin mä käyn sitten asioita tuolla sisällä. Noniin, okei. Mitäköhän unohtuu? Vähän on semmonen fiilis, joo. Joo, pyykit koneeseen ja Ai niin. jotakin. Tää on vähän hämmentävää lähteä niin tälle iltapäivällä liikenteessä. Niin on. Sanoin sille tyypille, se oli se sama työntekijä joka kerta, kun mä kävin siellä. Noniin. Sanoin sille, että me ollaan lähdössä nyt. Okei. Sitten sanoin, että, joo, että ollaan vähän sekoiltu, että se, meillä on laiva niin kuin tänä yönä eikä seuraavana yönä. Okei. Joo. Mieti kuule, kun oltais tänään illalla tossa könytty sänkyyn tyyliin 10 aikaa, että kuunnellaanko jotain kirjaa. Sitten silleen jotenkin niinku, että hetkinen, moneskos päivä tänään oli? Että mitä siis pakataan kamat ja koetapa puhallella ne 2 olutta, mitkä joit niin. Pois, että päästään lähtee. Ihanaa, kun meillä ei ole mihinkään kiire. Niinpä. Joo, se oli tässä lähdössä. Tää oli helppo. ihanaa. Niin. Joo, kun lähtee sit kun on valmis. Joo. Se oli kyllä tosi. Se saattoi vaikuttaa osaltaan siihen tämän päivän fiilikseen, että ei tarvinnut kytätä kelloa. Ihan hirveästi ainakaan. Niin. No, totta. Mulla oli jossain vaiheessa silleen, että no sit kun tiskari pysähtyy, niin sit voidaan lähteä. Sitä ennen me ei päästä mihinkään. Toi oli kyllä kiva paikka. Siinä voi helposti mennä uudestaan. Ja huolimatta nyt siitä kuivausrumpu-ongelmasta, niin siellä oli tosi hyvät ne pesutilat. Joo. Paljon koneita ja hyviä koneita ja ohjelmat kestää tunnin. Siellä on tollanen viidenruumi sitten. Mä pelästyin, että tää tulee tänne. Joo. Se tuli vähän sellaisia elkiä. Joo. No, aika tukossa se näyttää olevan tänne.
Mitä sä luulet, että sä oot sen nukuttuu siellä jossain kohtaa? Ennen laitoa ajamista. Musta tuntuu aika meidän. Joo. Tästä muuten, että jos sä laite olisi. Tämähän ei ole kauttamassa. Ai se on loppu. Mä unohdin vittu formatoida tuon korvan. No, ei sit. Onneksi on täällä. Joo. Se on tässä vasemmalla puolella. Jos se on jossain tuolla. Onko tossa Siis vasemmalla? On, tossa. Toi näyttää siltä jo. Hoijarin paikka se on niin tuolla menossa. Okei. Tosta. Onko tästä vasuri? On se. Se vasta tosta. Tuolla on ainakin noin Niin. mittarit. Joo. Tästä. Mahutaanko me tosta alta? Ei. Ei. Kyllähän se olisi johtanut, jos me olisi käännytty siitä edellisestä. Olisiko sieltä päässyt ajaan sitten? Siellä oli päästöt. Aha, okei. Niin justiin. Jos se on se tankkauskatouksen korkeus. Sehän voi olla. Minnekäs sitten? Jos tässä pystyy, niin mä teen tässä mun käynnissä. Paljon siinä oli toi korkeus ilmoitettu? Siinä ei mun mielestä ollut. Ei me kyllä tosta mahduta. Ei millään. Joo, ei mä lähdetä Ei. kokeilemaan. Ei. Vastamittaakaan ei viitti. Ajaa. Ei nyt sit tankata. Katsotaan vasta vuodessa. Joo, ei Se ainakaan on, tässä. se on helppoa. Niin. Sitten mennään aiheuttaa painosta. Bussipaikoille. Joo, tosta tullaan ulos. Joo.
Tässähän ei ole vaunukuvaa. Ei. No Loris, rekka-autolle kierrettyä. Joo. Kukas täällä on sitten ensimmäisenä parkissa? Niin. Claes Hansson Åker. Joo. Ja toinenkin. Ja toinenkin. Joo. Tekis mieli jättää tähän näin. Ymmärrän. Uni. Toho! No mä ajan siihen. Se on siitä. Nonni. Mä menen katsomaan tuon vasemman peräkulman ensin. Joo, kun mä ajan tästä niinku suoraan. Joo. Et jos ettei se... No kyllä sä tiedät, niin? Joo. Ja sit mä peruutan ja lähden tästä pois. Joo. Tossa on tommonen iso kivi. Tuossa liikennemerkin takana. Todennäköisesti ei aiheuta mitään ongelmaa. Joo. Mut kuitenkin, siinä on sellainen. Kyllä. Tomppa, ootko kuulolla? Olen. Nonni, saa ajaa tässä, rupatellaan naapurilla. Joo. Toi... ootappa. Mä katsoin tuota peiliä tuolta ylhäältä. Menee varmaan siitä, jos meet suoraan. Joo, suoraan kun meet, niin menee. Joo, sinnehän jäi 10 senttiä tila. Noniin. Jep. Ajattelin, mulla on pitkät päät. Joo. Ton mä laitan nyt pois. Joo, ymmärrän. Taas semmonen olo, että mitäköhän unohtuu. Vesipumppu jäi päälle. Jotain muistassa sammuttaa. Voisin vaan laittaa. Mitä? Vesipumppu taisi jäädä päälle, mutta en ole ihan varma. Finlands Helsinki Malmö. Avataanko Kuura sulla ikkuna, niin sä voit vielä nauttia tästä Saanko Saksan... kysyä? Eihän meidän perä osu tuohon aitaan nyt, kun me käännetään tästä. Saat kysyä. Toivon, että ei ota. Meinkö katsomaan? Ei, kun mä teen tässä suojaavia toimenpiteitä, jos mä näkisin jotakin. Tossahan ei ole autoa takana. Menisinkö mä kuitenkin katsomaan? Oliko semmoinen tilanne, että olisi ollut niinku riski osua? Mun mielestä se oli niin lähellä, että se olisi voinut osua. Se olisi voinut ihan hyvin osua, jos mä olisin kääntynyt siitä niin kuin paljon. Joo. Mutta kun mä menen näin paljon taaksepäin, Niin me mennään suorempaan. me mennään niin kuin käytännössä niin kuin suoraan ja sitten kun tosta katsoo, niin ei ole niin kuin mitään hätää. Joo. Noin. Nonni.
Aja vaan ensin siihen. Peiliä pitäisi varmaan vähän pyyhkästä. Tätä kanssa ehkä kohta, mutta Joo. se voi olla, että siinä menee turhaa työvoimaa, Joo. jos nyt pyyhkii. Hi again. Do you need a dog passport also? Yep. Thanks. Mä en näe mitään, jos mä oon tässä. Ai joo. Mulla on heijastiliivi päällä, niin tuolla käsketään.